No niin, tervetuloa rakkaat ESA-Vukef-foorumin ystävät. Nimeni on Fuxter. Ja ajattelin tosiaan nyt ihan tehdä tämmöisen pienen ensimmäisen nestearvosteluni. Ja tosiaan tänään ja vihdoin viimein sain tuon paketin Liberty Flightsilta. Kurkataanpas suoraan sitten sisällä. Pahtomuovitus, runsas. Jaha. Nyt voinkin melkein heti sanoa sen verran, että oma käsitys 30 millistä on siis tämä. Ja Liberty Flightsin käsitys 30 millistä on nämä. Eli tilauksessa nimenomaan tilasin 3 kappaletta 30 mm pulloja. Ja tässä näyttäisi olevan 1 30 millin pullo ja 1, 2, 3, 10 5 millilitran pulloa, joka nyt ei äkkiin laskettuna kyllä ole 90 milliä, jota sitten tilasin. No, katsotaanpas nyt vielä varmuuden vuoksi, että paketissa ei ole mitään ylimääräistä. Ja siellähän oli. Eli 2 erikseen pakattua 5 millilitran putelia. Ja nyt määrät täsmäävät vihdoin ja viimein. Ja pakkauslista. Täytyykin vielä varmistaa, että oliko tosiaan näin, että olenko minä. Kyllä. 3 30 millilitran pulloa. Sen verran, mitä tuossa säkkiseltään satuin tosiaan tästä paketin läpi näkemään, niin kyseessä kuitenkin on sentään oikeat maut, eli 30 millilitraa Sweetserriä, 30 millilitraa Red Bullettia ja 30 millilitraa absinttia. Eli tällaista vihreää. Ja tämä nyt vauhtiin kerta päästiin, niin testataan ensimmäisenä. Seuraavaksi Red Bulletin testi. Ja ihan sen verran pyydän nyt käyttäjiltä ja kävijöiltä palautetta. Eli jos kuva on liian rakeinen, niin tulen tekemään seuraavan videon sitten puhelimella tai muulla parempilaatuisella kameralla. Aloitetaan ihan tästä perushajutestistä. Oho. Täytyy kyllä sanoa, että en ole absintin ekspertti, mutta kyllä nyt on anis. Anis on kyllä pääasiallisena. Huhupuheet kertoi, että tämä olisi pitänyt tulla lasipullossa, mutta tämähän ei näköjään tullut lasipullossa. Ja nyt kun tarkemmin rupesin katsomaan, niin nämähän tosiaan ovat Liberty Flightsin pulloja, vaikka mielestäni tilasin Decadent Vaporsia. Jahas. Taisi käydä niinku EKT:lle, eli akulla ei pitkälle pötkitä. Ei ole kyllä mainittu Decadent Vaporsia yhtään missään. Ja tässä muuten on äärimmäisen hyvä esimerkki vajaasta pullosta. Eli ei muuta kuin eteenpäin. Nämä itse asiassa kaikki pullot on vajaita. Tämähän on äärimmäisen mukava juttu. Kuvissakin taisi Red Bulletti olla itse asiassa punaista. Mutta ei mitään. Lähdetäänpäs sitten testille.
Eli tehdään tämmönen hokkuspokkus, eli täytämme tästä tankillisen. Noin, se on siinä. Rullataan pötkylät kiinni. Ja pistetään löylyksi. Jaa. No nyt täytyy kyllä sanoa, että en tiedä en ole mieltynyt, lievä ilmaisu, mutta en ole mieltynyt. Katsotaan vielä. Joo, maku on kyllä hyvin mitään sanomaton. Nyt täytyy kyllä sen verran sanoa, että suuresti epäilen, että nämä eivät ole Decadent Vaporsin tavaraa. Missään ei puhuta tuontimaasta. Litkut on sen värisiä, että tässä on tosiaan mehukatit. Mehukatissa mennyt kenties sekoitussuhde pikkasen pieleen. Pullot on tosiaan vajaita. Sain 20 pikkupulloa 3 suuren sijaan. Sen lisäksi, että akut on rikki. Ja sitten tässä ihmetellään. Mutta joo, eipä tässä. Pisteet 3/10, maku 2/10, tuoksu miellyttävä, hinta olisi ollut ok, mikäli kyseessä olisi ollut oikeaa tavaraa. Elikkä kallista mehukattia. Fuksteri kiittää ja kuittaa.